mitä me kerrotaan YouTubesta ja Timistä ja tervetuloa tänne meidän uuden YouTube-kanavan mukaan. Täällä kanavalla tullaan menee moi. No niin, tervetuloa mukaan tänne meidän uudelle YouTube-kanavalle. Mun nimi on Jaakko Haukka ja tällä kanavalla tehdään vähän drifting-autoa. Toivottavasti ensi kesänä ajellaan vähän driftingiä ja seurataan autohommia muutenkin. Ja meillä on tässä joku noin 10-henkinen porukka, mitkä on mua auttamassa kovin mielin tässä touhussa. Ja koitetaan saada ensi vuodelle aikaa tästä autosta uusi drifting pro-tason kilpa-auto. Että päästään ajaa ihan jotain kunnon sarjaa ja siihen koitetaan nyt satsata oikein kunnolla, että se toteutus. Ja tosiaan, mä oon ajanut vuodesta 2007 asti driftingiä samanlaisella S13 180 SX:llä ja SR oli silloin pitkän aikaa ja sitten se vaihtui myöhemmin tuossa olisiko 2017-18 vaihoon yksi itsetaa, jolloin sitten tullut ajettua Drift Madness -tapahtumiin. Ja ei oikeastaan muuta, niitä pelkästään. Ja nyt tehdään tosiaan uusi kilpa-auto ja sillä lähdetään matkaan ensi vuonna. Autosta on tehty jonkun verran eteenpäin, päästä seuraamaan tästä suoraan uusien videoiden pariin, näkemään, että mitä me ollaan tehty ja miten ollaan tehty. Ollaan koetettu selitellä vähän niitä ja näyttää, että miten me tehdään juttuja ja mielellään kuunnellaan kaikkia muitakin, että miten joku muu on tehnyt ja miksi kuunnellaan myös niitä haukkuja, että miksi me ollaan jotain muuta tehty. Ja sitten Tiimin nimi on PVK, No Half Sense. Eli ei lähdetty millään Drift Madness-linjalla, vaikka perustaja olenkin, vaan vetää ihan uudet linjat, että saadaan vähän toteuttaa itseämme. Ja tää PVK-nimi tulee Pervalo-koulusta, joka tulee täysin tuolta simulaattoripuolelta, että siellä on itse alkan kutsua ukkoja, että taas täällä PVK:ssa mennään, eli Pervalo-koulussa, kun on muutaman vuoden ajanut näiden kovien äijien perässä, kuten Immosen Elias, Saastamoisen Sami, sitten Leppäsen Niko ja ketä kaikki kovia siellä on, Joona Varonen ja muut, niin saanut seurata niitä takavaloja monta vuotta tässä ja ei ole kiinni vielä saanut, niin siitä tulee tää Pervalo-koulun nimitys ja tällä lähdetään nyt sitten kohti ensi vuotta ja koitetaan, että ensi vuonna saataisiin valot kiinni. Ja ei siinä kai sen ihmeempää. Lähden meidän mukaan katsomaan uusia videoita. Eikö se ole heti hyvä? Kehus voi editoida siihen jonkun hienon jutun vai mitä kehus? Juu, homma hoituu. Lepä sanoin. Mummola sisään ja vaarilla ulos entrystä.